Mutta Dominik Rakovina, hän on aikamoinen veijari ja pelimies. Kaiken kaikkiaan me kävimme häntä tapaamassa Tampereella ennen tätä finaalisarjaa, joten tässä hieman Hakametsän Hasek lähikuvassa. Jose Kometta Brnoon kasvatista Dominik Rakovinasta on tullut vuosien saatossa Tapparan ehdoton ykkösveskari. 23-vuotiaan maalivahdin tie Tampereelle ja tähän pisteeseen alkoi jo vuosia sitten isolla päätöksellä. 8 vuotta sitten niin se tsekkiläinen junnumaailma ei ollut niin hyvää ja sitten tietenkin se maalivahtikulttuuri ja maalivahtikoulu ei ollut niinkään hyvää kuin täällä Suomessa. Sitten sen kautta mietittiin, mitä olisi niinku mulle niinku uran kannalta ja elämäni kannalta niinku hyvä niinku se seuraava steppi niin sanotusti. Sitten päädyttiin tänne. Mä ajattelin todella paljon se, että kun ei pysty puhua oikein kopissa mitään ja jos koko koppi nauraa, niin mä oon silleen, että jeskin hienoa. Ei siinä mitään. Sitten kysyn koko ajan kaverilta, että mikä on juttu ja mikä on meneillä. Ja tietenkin ne jääkiekotermit niidenkin kautta, kun vähän tulee itselläton siihen, kun pystyy jotain ymmärtämään, niin sitten enemmän sanoja on tarttunut ja yhtäkkiä pystyy ymmärtämään sitä, että pystyy sanoinkin jotain takaisin. Tsekki maalivahdin ura käännekohta oli, kun Rahovina siirtyi Tutosta Tapparaan. Ja siitä kunnia kuuluu edesmenneelle huippupuolustajalle Karel Rahunekille, joka menehtyi maailmaa järkyttäneessä Lokomotiv Jaroslavin lento-onnettomuudessa. Pienestä puolesta tunteen niin kuin Kareli tai tuntenut ja hän oli isossa osassa niin kuin mukana siksi miksi mä niin kuin tulin Tampereelle ja Tapparaan nimenomaan. Ja sitten ei se kauaa kestänyt, kun se ei ollut enää olemassa. Että se on mulle semmoinen muisto ja semmoinen enkeli, mikä niin kuin vahtii niin sanotusti. Rahunekin enkeli mukanaan, Rahovina torjuu kiekkoja Tappara maalin suulla illasta toiseen. Silloin kun peli aaltoilee toisessa päässä ja aika tolppien välissä käy yksinäiseksi, ei Domia haittaa, vaan päinvastoin. Niin kuin maalissakin koko ajan joutuu olemaan yksin. Tämä on aika harvoin veskari, kun ei tykkää olla yksin jollain tavalla. Et mä tykkään olla yksin ja siinä mä viihtynkin niin paljon, kun mä saan olla yksin. Ja ei kukaan oikein tule häiritsemään, vaikka ulkopuolella niin mä oon semmonen, että mä oon äänessä ja näin. Mutta sitten mä toki senkin niin kuin vähän niin kuin korvaa, että saa olla yksin ja saa olla niin kuin omissa jutuissa niin kuin vaan itsekseen. Siksi mä niin kuin tykkään olla sille yksin. Yksinäisyyttä rakastava showmies syttyy JVG:n kiekkoräpille, mutta miten räppi taittuu itse tsekkiveskarilta? No ei, mä osaa, tai totta kai mä ehkä osaisin räppää, jos mä olisin puhunut kunnolla suomea, mutta en mitään hyvää räppäriä. Dominik Rahovina on siis varsinainen monilahjakkuus ja ennen kaikkea todella hyvä maalivahti, joka vielä ei ole saanut näyttöpaikkaa Tšekin AMA-joukkueessa. Mutta mitä jos Leijonista tulisi soitto? No en olisi epäily hetkeäkään, että passi muuttuu ja heti siinä Suomen paikka. Aivan mahtava maalivahti, mutta mahtava veijari myöskin Dominik Rakovina. Täydellinen luonnonlapsi kyllä, että mä oon nähty näitä inserttejä aikaisemminkin ja ihan huikea tyyppi, pidetty pukukopissa myös. Ja hei, ei muuta kuin Suomen maajoukkue nyt sieltä, niin äkkiä hommaa hoitoon ja joo, vai mitä? Pikku uutistakin tuossa. Ehkä tota räppäämistä kannattaa vielä vähän hillitä, että maalivahti. Siis katsoo Rahovinaa illasta toiseen ja noita haastatteluja, tulee aina niinku hyvä fiilis. Joo. Ja niinku räiskyvä tuolla jäälläkin. Kyllä, ja 8. kausi Suomessa. Tuosta voi aika moni ottaa mallia, että miten hyvin se suomen kieli on tarttunut ja erittäin paljon tehnyt töitä sen eteen heti alusta lähtien, ettei tunne itseään ulkopuoliseksi kopissa. Siinä kuitenkin tiedetään aika montakin pelaajia eri lajeista, ketkä Suomessa on olleet paljon pidempään, mutta silti suomen kieli ei ole tarttunut. On, ja se on niin helppo pysyä sillä englannilla vaan tuo kopissa. Joo. Myöskin, koska kaikki jätket puhuu sitä. Niin, mutta iso sulkahattu Domille tuosta suomen kielestä.